ison kerran sitten samalla vuonna. Olla seitsemästi. Se on kuitenkin tekemään kippää. Sitten näytätte jarruttaa. Olen biisin oma. Jesko, hyvä. Hyvä. Kiitos. Joka on senttiä. Kiitos. Upean näköistä urheilijamiestä liikkeellä. Hyvä kundi, joo. Oi! Toivottavasti tuo mikki nyt kuuluu tosta. Kuuluu se mikä kuuluu. Puhutaan vähän lujempaa. Ai, päästiin pyörän päälle. Mutta hei! En ole aikaisemmin noita alkuhöpinoita ehtinyt pitämään. Niin tervetuloa Vantaan triathloniin. Perusmatkalle. Katsotaan miten tämmösen sporttitapahtuman videointi onnistuu. Koska nyt on pikkasen vauhtia. Nyt on pikkasen vauhtia päällä. Eli kysymyksessähän on senkin sorttinen tapahtuma, että tossa uitiin alkulämmöksi 1,5 kilsaa. Meni ihan, anteeksi sanavalinta, helvetin hyvin. Tosi hyvin kulki uinti. Ensimmäinen, siinä oli 2 kierrosta. 2 kierrosta mitä mentiin. 2 kertaa 750 metriä uitiin. Se eka rundi oli vähän takkunen. Niin ruuhkainen oli se vesi. Piti tosi paljon niinku nostaa päätä sieltä esiin, että näkee ettei törmää toisiin. Sitten siellä vähän piti pudotella menemään. Sitten nousin puolessa välissä maihin ja hypättiin uudestaan sama rundi. Niin se meni paljon paremmin, kun sai otettu se oman rauhallisen tahdin. Se kulki ihan törkeä hyvin. Oli jotenkin mukava fiilis. Isoissa kun ollaan, niin siinä vaiheessa sitten vähän ottaa päänahtoja. Vaikkei täällä kisaamassa silleen ollakaan omaa itsensä vastaan. Niin kuin näkee, ihan hitokseen on väkeä liikkeellä ja ilma on suht mainio. Ei valittamista. Ja tosissaan vähän polveilee puhe. Miksiköhän
vähän lähdyttää, laitetaan vähän pienempää ylämäkeä. Ja yritetään rauhoittua tähän pyöräilyn tekemiseen seuraavaksi. Tässä meillä on 4x10 lenkki. Ajetaan tämmöstä tienpätkää tässä. Essu taas. 4 kertaa ja Ekun, kun tänne tulin, vanha triatlonisti, kaveri Karkkilasta, niin sen kanssa ollaan yhdessä vähän tehty treenejäkin tossa noin, niin se vähän sanoi siihen malliin, että mulla vähän niinku riittäisi kunto, että tämän pyöräilyn voisi vetää aika niinku napakasti. Ja sillä tässä ainakin lähdettiin liikkeelle. Kyllä se vielä 3 kiekkaa jaksais, 3,5 kiekkaa tälleen reipasta tahtia kampeen pyörittää, niin sitten se viimeisen voisi ottaa vähän rauhallisemmin. Sittenhän meillä on jälkkäriksi vielä 2 kertaa 5 kilometrin juoksu. Ja se taitaa olla vähän niinku hiekkatietä suurimmassa osaksi. Joten pitkäksi jäi alkulepinä. Vantaan triathlonissa siis ollaan. Niin pysyhän tarakalla, vaikkei sitä oo. Ja seuraamaan, että miten se fillaripäiväkirja perusmatka triathloni tässä kulkee eteenpäin. Joten ei muuta kuin eteenpäin kohti ensimmäistä käännystä. Se olisi kohta ensimmäinen 10 heitetty. Ei ole enää pitkä matka tuonne kääntöpaikalle. Ja kampi pyörii niinku pelottavan hyvin. Tää varmaan en tiedä. Ei niinku jotenkaan riitä rohkeus polkeen. Pelkää sitä, että loppuu energia. Tässä fillarilenkillä ei ole minkäänlaista huoltoa. Ja mulla 2 isoa vesipulloa tuossa mukana ja satulan takana sitten on vesipullo, mihin mä eilen laitoin valmiiksi vähän sissin tuommoista hiilihydraattilitkua. Niin siinä on ollut energia. Eli on tuossa runkolaukussa sitten vähän purtavaakin. Sissiltä myös semmonen energiapatukka, että se pitää varmaan tossa puolesvälissä kaivaa esiin. Mutta on noin kilpapyörät on kilpapyöriä. Niillä pääsee lujaa. Ai. Kovaa tekemistä. Itokseen tullut porukkaa katsomaan tänne. Toiset antaa itsestään kaikkea vähän enemmän. Siisti. Joo, tää on vähän hassu tää kääntöpaikka tässä. Hyvät vauhdit tässä. Pois, painaa vaan suoraan. Niin tähän tulee tämmönen niinku pitstoppi. Pyörähdetään Kuutijärvellä Sipoonkorven kansallispuistossa. Tämmönen parkkipaikan poukas. Nyt samasta paikasta, mistä lähettiin.
Näin. Näin jotenkin jännästi katkaisee kyllä ton vauhdin. Mutta otetaan sitten taas pyörää sarvista kiinni eteenpäin. Semmonenhan tässä kisassa on, kun peesikielto, niin tiedä, ei auta jäämään niin kuin toisten tuohon persukseen roikkumaan, niin pitää ainakin sen verran kiihdyttää ohi, että pääsee eteenpäin, mutta eli fiilis on mitä mainioin, tampi pyörii ja lähdettiin toiselle 10. Enää 30 kilsaa jälkeen. Tätä herkkiä. Tää vähän yrittää noissa alamäissä kiihdyttää, kun polji pyörii niin helkatin näkyy. Noin. Se olisi sit niinku 20 taputeltu. Toka vika kierros tähän parkkikselle. Tosti mennään suoraan viimeisellä. Joo. Eka kierros meni toki tuntui siltä, että meni nopeammin. Toka kierros pikkasen alkaa reiden päästä tuntua, että ihan kuin kampeen pyöritettäisiin. Joten vielä 20 jäljellä, niin mennään vähän enemmän selitään, katellaan fiiliksen mukaan. Ei lähdetä kauheasti rykimään, poljetaan myötätuuleen ja alamäkeen lujempaa ja himmataan noihin ylämäkiin. Se on nyt pelikirja tästä eteenpäin. Ja muistetaan juoda. Tän olisi pitänyt olla jo tyhjä 20 aikana. Tosi nopeasti menee aika tässä satulassa. Noin. Saatiin se nyt tyhjäksi. Ja vähän vielä vettä niskaa. Kun on aika tahmeeta toi vitku. Ei jää suuhun pyörimään. Noniin. Otetaan taas höpöttelyt vähemmälle ja poljetaan vähän enemmän. Kyllä kulkee! No. Pakko myöntää, että alkaa vähän reiden päästä tuntuu. Tää toinen suunta, niin tää on likivastainen tää tuuli. En tiedä kuuluuko mikin välityksellä sinne, mutta aikamoinen puhuri käy tähän toiseen suuntaan, niin tuntuu, että välillä vähän jarruttaa liiaksikin vauhtia. Joten pitää tähän vastatuuleen vähän yrittää säästellä voimia.
Vielä kumminkin. No jestas, tää mennään ihan heittää pyörää. Niin. Vielä kumminkin pitää muistaa se, että on sitten 10 kilometriä juoksua tämän pyöräilyn päällä. Aika korkeat odotukset itsellä siihen juoksuun. Katsotaan. Todennäköisesti ei mene tavoitteisiin tai niihin odotuksiin. Semmonen toive siinä on itselle, että olisi se mahtava tämmöisissä kisoissa kerta kun on, niin että sais sen niinku tuntiin sen 10 juostua. Mutta ei varmaankaan tule tapahtumaan. Koska ei se mene vielä kylmiltäänkään, niin tuskin se menee tämmöisten urheilusuoritusten jälkeen. Ja sit toi aika mäkinen toi reitti, niin se kyllä tulee tipauttamaan omat vauhdit, koska todennäköisesti kävellään ne ylämäet sit ylös. Et jaksetaan jotenkin köpötellä maalta. Mut se menee niin kuin menee. Mikäs tässä upeasta ilmasta saa nauttia koko päivän ja liikunnasta. Kyllä pitää pientä alkaa heittää ylämäkeä. Että kyllä, reiden päässä tuntuu. Joten mennään sillä pelisuunnitelmalla, niin kuin tuossa äsken sanoin, että alamäkeä myötä tuulee. Pyöritetään kampeen, mikä jaksetaan, ja muuten aletaan ottaa vähän rennommin. Ui. Joten ettepäin. Uskomatonta, miten kulkee sitten tähän myötätuuleen. On kun tervassa ajais toiseen suuntaan ja toiseen suuntaan sitten kiitää. Oi, se olisi sitten vika. Vikarundi käyntiin. Viimeinen 10. Aika vähän sinne on pyöriä tullut takaisin. Se on tässä jännä, kun ei tiedä yhtään niinku sijoitusta, niinku silloin olisi jotain merkitystä. Mutta kun montakohan sataa tossa nyt on konkeloitsijaa ympyrää painamassa, niin siinä ei niinku ihan pysy kärryillä, että kuka menee missäkin järjestyksessä. Kuinka monta kierrosta kukakin on polkenut. Noin, mut siitä lähti vika 10. Huikko sen kunniaksi. No. Vähän alkaa alaselässä tuntumaan tää staattinen yksitoikkoinen asento. Mutta tää on kyllä hyvää treeniä. Tulevia koitoksia silmällä pitäen.
Joo, siis sitä naureskeli vaan, että on tästä elopainosta jotain hyötyä. Loiva Salamäessä. Päästään vähän sukkelammin kulkemaan. Ja myötätuulessa. Mutta joo, uhkaavalta toi kalenteri näyttää. Jotenkin se elokuu tulee sieltä hirveitä vauhtia. Siellä mulla olisi sitten se puolikas Turku Challenge. Et saa nähdä. Mutta ei tää niinku pahalta tunnu ollenkaan tää lenkki, mitä tässä nyt ollaan tehty. Toi uinti kulki niin mahdottoman hyvin. Ois voinut jatkaa. Siinä ei oikeastaan tarvinnut pysähtyä niinku kertaakaan. Lasit pysy päässä ja pipo oli niinku kaikki kohdillaan siinä. Taas se vähän hassua, kun 30 kilsaa on pyöräillyt, niin nyt jo alkaa toi alaselkä muistuttaa itsestään. Vähän outoa ehkä. Ehkä se johtuu vaan siitä, että ei ole tullut tehtyä tämmösiä tempolenkkejä. Niinku nopeita. Ne on vähän aina semmosia viheltelyjä ne mun treenilenkit. Tässä kumminkin pistetty tänään pikkasen enemmän painetta tohon pedaaliin kuin normisti. Toivottavasti se näkyy sitten myös tossa lopputuloksessa. Siellä on kumminkin keskari 20 kilsaa tunnissa. No, tähän myötätuuleen ja niin kun tämä nopeus pysyy tossa 35-40 huitteissa. Joten hyvillä energioilla eteenpäin. Noin. Se olisi sitten viimeinen kaarre tässä päässä. Alkas niinku fillarihommat olemaan taputeltu. Tässä vähän varmaan pitää alkaa leputtelemaan reittä. Ettei poljeta enää niinku ihan niin lujaa. Vähän niinku yritetään, että jalat vähän rentoutus ja olisi sitten helpompi asettua tuohon juoksemiseen. Taisin siinä alkuhöpinöissä mainita, mutta jos en maininnut, niin tämähän tosissaan on mun eka yhdistelmä treeni tälle kaudelle. En ole niinku uintipyöräilytreeniä tehnyt ollenkaan. Yhden uintijuoksun. Enkä yhtään siis semmoista, missä olisi uintipyöräilyjuoksu. Koska se on ihan oma hommansa. Tuosta uimisesta on helppo tulla tähän pyörän päälle. Toi uinti tapahtuu periaatteessa käsillä. No toki siinä vähän jalat potkii, mutta ne ei silleen niin hirveästi ole siinä duunissa. Niin helposti lähtee kampi pyörimään. Mutta sitten tästä satulasta tuohon juoksuun, niin silloin kun sen Turku Challengein kävi, hitto tästäkin olikin 10 vuotta siitä, niin muistan, että se ei käynyt ihan niin kuin noin vai. Piti vähän verrytellä selkää, mutta sitten kun se siitä niin kuin aukesi, niin hyvä niin köpötellä menemään sen jälkeen. Mutta katsotaan miten nyt käy. Mut joo, hitokseen hyvinhän tää meni. 40. Laitoin vähän liian myöhään ton kellon päälle, niin en osaa nyt tähän hätään sanoa, että kuis meillä meni tässä aikaa, mutta se selviää sitten noista statseista. Kun meillä on nilkassa tommoset pannat kiinni, niin ne ottaa noista matoista sitten aina noi väliajat. Niin. Ai. Noin. Pysyykö se vielä siinä? Oi, täällä on tarkat hommat. Ennen tuota punaista viivaa piti hyppää pyörän päältä pois. Niin tää on kyllä ihan hyvä, että tässä tulee pikkasen jo jaloittelua tähän väliin, mutta joo, sen verran on painetta annettu tuohon, että sanotaanko, että
Vähän polves tuntuu. Et aloitetaan tuo juoksu kyllä niinku nyt tosi verkkaisesti. Aika jännästikin. Ikinä ole polveen ottanut polkupyöräillä. Mikäköhän juttu tää nyt on? No, missä ne murrumut on? Tää luntto. 179. Siinä se on. Sokeeks käy. Kamojen vaihto. Lähettiin hölkämpään. Oi. Pientä ylimääräistä säätöä tossa vaihdossa. Jälleen kerran. En tiedä nyt mitä mä oon painanut tästä kellosta. Niin annetaan kaiken olla niinku on. Ai. Joo. Tää alkaa aika tälleen niinku maastojuoksupainotteisesti. Kiitos. Ai. Joo. Aloitetaan tälleen omaan rauhalliseen tahtiin ja totutetaan kroppaa vähän juoksun päälle. Ja katsotaan, mihin tää taipuu. Ainakin tää alku tuntuu tosi raskaalta. Mennään henkestyttää. Ai ai. Tai raskalta silleen, että hengästyttää, mutta et sykkeet nousee. Mutta kun kroppa tuntuu toimiva jotenkin hyvin. Jalat tuntuu hyviltä. Ettei mitään ongelmaa. Mutta joo, väliaikakuulumisia sitten tämänkin polun päältä aina silloin tällä. Katsotaan, miten ukon käy. Hyvältä näyttää, nyt on vetämään askel kuule. Eka kääntöpaikka. Tommonen 2 kilsaa vajaa köpötelty. Morjes, täällä näkee tuttuja. Se oli Jonitsu. Kiitokset Joni kuvasta. Ai, mun tatuoija oli lähtenyt pyörälenkille
Mitenköhän se on tänne päästetty ajamaan? Mut joo. Niin kuin vähän uskalsinkin pelätä. Niin alaselkä. Se tässä on kovaa. Ja vaikka ei lujaa. No niin. Tekniikka. Ai. Ja vaikka ei lujaa mene, niin sykkeet nousee. Henkästyttää helposti. Joten jatketaan tätä tasaisen tappavaa hölököttelyä. Ja katsotaan, jos tää vähän aukeisi tää tekeminen tästä. Eikä se haittaa, jos ei aukeakaan. Tää on ihan tarpeeksi hyvä näinkin. Noin. Se olisi sitten puolet taputeltu. 5 kilsaa. Vielä enää. Vielä. Nyt ei enää kyllä tule ihan iteksiä. Tai siis ei tää pahalta tunnu. Tämmönen pieni hölköttely. Kun rauhakseen menee. Ei tässä niinku yhtään auta alkaa keulimaan tahdin kanssa. Mennään vaan omaa tahtia. Kiitos. Siinä tuli 1 kierros täyteen. Ja nyt sitten enää 5. Ja ihan älytön mäki. Jännä. Vähän sama kuin niissä pyöräilyn pitkissä matkoissa. Nyt kun on se 5 juostu, ja enää kun on 5 maalia, niin jotenkin paljon köykäisemmältä alkoi jalka tuntumaan. Mutta en silti lähde rykimään, että nautin näistä askelista ja tämmöisestä ilmasta. Ja mainiosta kisatunnelmasta. Tuossa on tosi paljon talkooväkeä, jotka kannustaa ja taputtaa siellä. Ja yleisöä muutenkin reitin varrella. Niin makea fiilis viettää päivää näissä maisemissa. Kisatunnelma huipussa. Kiitos. Ja tosi hyvillä välimatkoilla noi tarjottavat vettä ja energiajuomaa. Otan jokaisessa molemmat, ettei pääse kuivumaan. Ja että sit jotenkin riittäisi energiat viimeisetkin kilometrit. Joten hyvillä energioilla ettepäin. Kiitos. Niin se sanoo. Viimeistä kertaa. Tossa. Se on niinku loppusuora periaatteessa. Reipas 3 kilsaa enää matkaa. Joten tässähän se alkaa itteensä kohta taas taputteleen selkää, että hito hyvin menty. Hiton hyvin tehty. Hyvä karvaturpaa. Niin sitä pitää. Liha liikkuu. Toisilla nopeammin kuin toisilla. No mitä väliä, kunhan tekee.
Se alkaisi ole siinä. Loppusuora, niinku kirjaimellisesti. Viimeiset metrit maaliin. Ehkä pitää odottaa tovi, kun tuohon maaliin on juossut, että kertoo sitten fiilikset. Nyt on vähän kuiva suu ja kielitaius suussa siihen malliin, niin venataan kun tuossa pääsee maaliin ja höpötetään sitten kisafiilikset loppuun. Oi. Sieltähän se tuli. Oi. Noniin. Miltä nyt tuntuu? Mulla tuntuu hyvältä. Mä kävin jo suihku. Odi. Se olisi sit niinku siinä. Taputeltu. Hyvä fiilis. Erinomainen itse asiassa. Jotenkin hito hieno päivä. Ei tässä varmaan ihan älyttömiä höpötyksiä ole sanottavana. Mä ensin ajattelin tuossa, kun pikkasen aikaa istahdin varjoon ja otin vähän evästä ja vähän sykkeet sai tasattua, että mä niinku tästä teen tämmösen nopea ja sitten mietitään asioita päivä 2 ja loppuun vedetään sitten tuolla fillarikellarissa, mutta eiköhän tää oo tässä. Eikä semmonen, minkä mä halusin tuossa sanoa, on vielä, että triathloni sopii kaikille. Kokoon, ikään, sukupuoleen, kuntotasoon katsomatta. On erilaisia matkoja, et voi valita niinku omansa. Miksi mä itse tykkään triathlonista, on se, että tää on niin monipuolinen. Mä tarvin itse semmosen pienen tai vähän isomman porkkanan, että mä saan itteni tekemään. Ja triathloni on just siitä loistava, että tulee tehtyä monipuolisesti. Tulee juostua, mitä mä en muuten tekisi varmaan ollenkaan. Tulee uituu, mitä mä en ehkä myöskään tekisi. Ja sitten tulee pyöräilty, mitä mä teen aina. Hei, mä nappaan kamat tosta Klubbensportilta. Mulla oli tossa varasto kamoille, niin pitää täältä hakea omat romut pois. Joten palataan seuraavalla videolla, seuraavissa kuvioissa. Kireitä ketjua sinne.